zakładamy aparaturę. Historyczny moment w kinematografii. Pokaż im, given hell. Sille kesälle koskaan ei löydy vertaa. Vielä sellaisen tahtoisin monta kertaa. Silloin ilta houkutti uimaan Kuutamoon. Silloin istuidut viereeni viileän ruohikkoon. Öisin kutsusi aina kuulin. Siihen vastasin epävarmoin luulin. Annoit mulle hetket kauneimmat elämässäin. Siksi tahdon nähdä vielä sut vierelläin. 100 kesä, 1000 yötä ainakin, tahdon kanssasi sun. 100 kesä, 1000 yötä